aurinkoa ja lepoa. Muistoja tulevaisuutta varten. Käyttänyt ainoastaan. No, yksi syy on se ainakin, että Mihailu lentää aina Finnairille. Päästiin valitsemaan haluttu hotelli halutusta paikasta, kun on lapsi mukana. Luotettava matkanjärjestäjä. No me ollaan aina oltu aurinkomatkoilla ja me ollaan todettu, että se on hyvä. AirExpress. Uusi, mukava tapa päästä Helsinki-Vantaan lentoasemalle. Express-bussissa saat ison auton edut. Kesän parhaat matkat ovat nyt myynnissä. Valitse ja hyödy juhlavista eduista. So even if I get into these schools, I can't afford to go? Becky, it has been a really bad year.